meillä on jotain yhteistä Reijon kanssa. Reijo ehkä miettii, mitä mä sanon, mutta uskotaan Jeesukseen. Joo. Ja sitten meillä on erilaisuuksiakin. Ainakin, mä en niitä kaikista tiedäkään, mutta ainakin yksi, kun Reijo kertoo, että hän sai siunata vaimonsa uskoon. Niin meillä meni toisinpäin, että vaimo sai vetää mut hengelliseen kokoukseen. Ja mä tulin siihen uskoon. Jumala oli vienyt meidät Raaheen Tampereelta. Pakenin. Avioero. Reijolle se tuli. Mä pakenin Tampereelta Raaheen töihin. Ja vaimo Tarja tuli perässä. Sekin oli jo aika ihme. Kumpikaan ei ollut uskossa. Vaimo oli kuitenkin niin kuin ainut lapsi. Ja se oli vähän sen vanhemmat. Miten nyt sanoisi, että se niin kuin vähän vaikutti siihen. Ja sitten me siellä Raahessa, meillä oli silloin 2 lasta ja sitten selkeytyi se vähän, ihan tämä mun ADHD sitten. Jos mä nyt sanon, että mulla on ADHD, se ei ole tutkittu, siihen aikaan ei kai niitä tutkittu, mutta mä tuossa tuonne kun eläkevakuutus varman papereita kun kattelin, niin mulla oli yli 60 työpaikkaa ja sitten niitä muuttoja tuli kans aika lailla. Ehkä mä pakenin koko aika. Tärkeintä mä pakenin Jumalaa. Mutta Jumalaa ei pääse pakoon. Ystävä rakas, jos sä oot täällä. Tänään älä yritäkään pakoon. Tänään sun pelastuksen päivä. Tänään ota Jeesus vastaan. Tänään Jeesus alkaa tehdä niitä ihmeitä, kun mä oon saanut kokea taisteluitakin. Mutta siellä Raahessa sitten vaimo vei kirkon, siellä oli semmoinen tässä elämäkampanja. Se vei sinne, tai meni lasten kanssa ja se huomasi, että siellä on lastenhoito. Niin se pääsi vähän irti siitä lastenhoidosta, ne oli pieniä, Maija ja Ilari silloin. Ja se vei sinne ja siellä Jumalan sana tarttu. Vaimo tuli uskoon siellä kirkon piirissä. Ja sitten mä rupesin siellä viemään kuitenkin, kun mulla on niin kuin semmoinen hengellinen tausta, että mun vanhempani oli lestariolaisia ja sitten sitä kautta oli muuhun iskostettu Jumalan pelko. Ja niin kuin Reijo sanoi, että tuli kova kiroon, mä en paljon kironnut. Mä aina kun työkaverit kirros, niin mä vähän niin kuin toppuuttelin, ja sitten kun ne haukkui kirkkoa ja uskovaisia, niin mä olin aina, että niiden puolella. Vaikka mä olin yhtään sen uskovaisempi tai parempi kuin nekään oli. Niin siellä mä vein vaimoa sitten niihin tilaisuuksiin. Mä huomasin, että niillä ihmisillä oli jotain. Niillä oli rauha, jonka näki, että se, ja vaimo onkin se tarttu. Mä huomasin, että mä olin hirveän rauhaton. Mun täytyy mennä koko aika ja riehua ja temmeltää. Ja kuitenkin Jumalan siunaus oli koko aika niin kuin kuitenkin munkin elämän niin kuin kohdalla. Siis tein kaikenlaista pahaa. Mä en joutunut sit, nuorena vietiin kaverit kasvatulaitokseen. Mä en joutunut sitä vankilaan lähti ja sitä lähti merillekin ja mä en päässyt sinnekään. Kun me oltiin Ahvenanmaalla ja pistettiin nimet sinne että tähän, mistä lähti niitä sitten, sen mukaan otti sieltä ne, kun tarvetta oli laivoilla. Sitten mulle tuli siellä kirje sitten, kun me kohellettiin siellä leirintäalueella, niin tuli, että yksi lentolippu Ruotsiin, ja ei kun laivalippu ensin Ruotsiin, ja sitten lentolippu Englantiin, ja sitä kautta sitten laivoille. En mä uskaltanut lähteä, tai ehkä Jumala varjeli. Mä annoin sen kaverille, ja kaveri lähti sitten sinne. Ja sitten se ei mene enempää, mutta ei se siellä vuottakaan ollut, kun se tuli silmät mustana Tampereelle, ja kertoi, että siellä menettiin hänet ampua, kun hän taas käytti siellä alkoholia, ja meni niin kuin satamaan. Ja siellä oli satamapoliisit, ja se ei välittänyt niiden kielloista mitään. Ja kapteeni laittoi sen sitten, antoi tili ja laittoi Suomeen.
lentolipun ja silmät mustana se tuli sitten ja sanoi, että he ryöstettiin Helsingissä. Sillä ei ole mitään muuta kuin silmät mustana. Mulla olisi voinut käydä vielä pahemmin. No, se siitä, mutta kuitenkin niin siellä Raahessa sitten niin vähän alkoi niin kuin seestyä ja muutettiin taas vähän tänne lähemmäksi Tampereetta kotiseutuja. Ja vuosi meni, kun mä seurasin sitä, niin sitten meni hengelliseen kokoukseen. Jumalan sana otti mut kiinni siellä. Se oli niin kuin vaikka siellä oli jäähalli niin kuin melkein täynnä, kun Niilo Ylivainio oli silloin viimeisiä vuosia tai 5 vuotta niin kuin silloin saaransi siellä kokouksessa. Ne oli paljon ihmisiä, mutta mä koin, että se oli mua varten ja mä juoksin sinne eteen ja mä siellä sitten kaaduin heti melkein lennosta sieltä ja sitten ettei tarttunut mitään käsiäkään laittaa pään päälle, kun se Jumalan sana oli koskettanut mua. Ja mä siellä olin sitten maassa ja mä kiittelin kielille heti siellä Jumalaa. Ja vaimo sanoi, että mä olin monta minuuttia siellä ja mä olin heti saanut Pyhän Hengen lahja. Mä olin heti niin kuin, Jumala näki, että toi kaveri se tarvitsee niin suuren annoksen, että ne kaikki jää ne siteet, mitkä mulla oli. Oli kaikenlaista siteitä, jotka oli sitten vienyt melkein perheen, vienyt omaisuuden, yhden virman. Ja mitä sillä väliä, kun sai pelastuksen. Ja nyt mä 67-vuotiaana saa mennä tuolla moottoripyörällä ja niitä ihmeitä seuraa. Niitä ihmeitä joskus tulee vähän meidän kärsimystenkin kautta. Kun mä ajelin tuossa yksi päivä ilta sitten pojalle, niin Lempäälästä Toijalaa ja sitten siinä sillan pielestä tuli kolmion takaa. Mersu tuli siihen eteen, enkä mä sitten huomannut, kun se väisti niitä autoja. Mä ajattelin, että se väistää muakin, mutta sen oveen mä sitten tömähdin ja lensin monta metriä ja pyörä lensi toiselle puolelle tietä. Ja mä siinä keskellä tielle sitten makasin. Ja no ihmiset sitten heti sanoi, että estäkää nyt noita autoja, ettei nää jää ton pojan päälle. Mä jotenkin, olihan mulla jalka kipeä siinä, mutta jotenkin sit kuulin sen pojan siitä sitten, että ne sanoi vanhaa miestä pojaksi. Että. Ja siinä mä sitten vakasin melkein 3 varttia, kun sinne tuli palokunta ja poliisit, mutta sairasauto ei tullut ja ne laittoi mulle semmoiset tuen tonne. Ja mä sain poliisin kanssa jutella, mä sanoin vaan, että Jumala on mua siunannut, kun ne näki heti, ettei mulla ole käynyt pahemmin. Ei muuta tullut mistään vertaa. Sitten kun mä jälkeenpäin katsoin, hanska oli pikkulillistä rikki ja siinä oli pieni semmoinen naarmu, että siitä tuli vertaa. Että oli sitten oikeassa jalassa oli semmoinen pieni hiusmurtuma, mutta ei mitään. Ja sitten se rouva, joka ajoi sitä autoa, se oli ihan kauhuissaan, että mitä hän on tehnyt. Ja mä sanoin sille sitten vaan, että ei mulla mitään hätää ole, että mulla on asiat Jumalan kanssa kunnossa. Ja se sitten seuraavana päivänä, kun se soitti mulle, se sanoi, että hän ihmetteli, kun sä siellä vaan muita kannustit siellä maatessasi. Ja mulla oli hyvä olla siellä, että mä heti koin, että Jumalan enkeli oli mut siihen nostanut. Ja se, mikä siinä tärkein oikeastaan oli vielä, että kun mä menin sinne sairaalaan yöksi makaan, se kauhean kiristävä kaulus siellä makaa ja ei oikein mukava ollut siellä maata, niin siellä toisella puolella sermi huutaa joku. Hei, kuka siellä on? Hei, kuka joku on? Se oli niin juovuksissa se kaveri siellä. Huuteli, kuka? Mä en jaksanut alkuun sanoa sille mitään. Mä ajattelin, että mä en ole juttu tuuleva oikein. No, se niin kauan huusi, että mä sitten sanoin, että no minä täällä olen Aaltonen. Ja sitten rupesi elämäänsä kertoon siellä, että no hän on. Lääkäri sanoi, että hänelle ei voi mitään tehdä, että kuolemaa vaan. Ei se lääkäri sitä sano, mutta se itse totesi, että parempi. Hän on niin kauan äitiänsä kiusannut, että ei hän ansaitekaan muuta. Että ei hänelle voi mitään tehdä, hänen maksansa on sökö tai jotain muuta. Ja mä sain sille, niin kuin se sanoi vielä, että hän tappaa itse. Mä että älä tee sitä, että Jumala rakastaa sua. Mä sain sille todistaa Jeesuksesta ja sit mä jälkeenpäin ajattelin, että eiköhän sekin kolari ollut sen takia sitä miestä varten, että siellä joku uskova todistaa vielä sille. Silläkin on vielä mahdollisuus. Niin kuin Reijo sanoi, että mutta se on tehtävä sitten oikeastaan heti. Joo. Jos se jättää tuonnemmaksi, niin se voi olla, että ei sitä teekään. Eli jos täällä nyt on joku
joka arvelee ja arkailee, niin ei muuta kuin tänne eteen vaan ja pyytää täältä näitä gospelraadesseja, niin tai jotain vanhemmistoveljeitä uskovaa, niin siunaan heti vaan taivastiellä, eikä mitään epäilyjä siitä, että en mä voi muuta sanoa, kun mä en itse sen elänyt. Mm. Ja kun mä tiedän, että mä en ole sen parempi kuin kukaan muu. Päinvastoin. Ja tässä mä oikein tuosta yhden laulun sanat, kun tuota kirjaa kattelin, niin tähän lopuksi vielä, että onko suurempaa ihmettä kuin minkä teki hän, kun hän meitä rakasti ja antoi elämän. Voi hänen rakkauttaan, voi hänen rakkauttaan. Koko maailman syntejä hän kantoi harteilla. Ja etkö sä kuulu tähän maailmaan? Et sä ole mitään ulkopuolista. Sä oot tässä maailmassa ja Jeesus on sun syntis kantanut harteillaan. Ja se on niin valtava, että siitä saa vähän jupileeratakin kyllä. Että jotenkin on täällä niin kuin tuntuu, että täällä on niin hyvä henki, että siis se hyvä henki on pyhä henki. Niin että sitten niin kuin vaan eteen ja kokeen se, minkä mäkin, että kun tosissaan antaa elämänsä Jeesukselle, niin tosissaan saa myös niin paljon kuin tarvitsee, sen verran annosta, niin kuin mäkin sain, että heti vaan taivastielle. Ja 36 vuotta vähän päällekin on tässä menty ja parempaa kohti, koko aika parempaa kohti, taivasta kohti. Siunausta teille, ystävät.